No niin, morjens vaan kaikille. Eli nyt olisi vähän semmoista pientä updatea. Mulla vähän kusinoi hommat tuolla Vantaalla. Mä olin siellä, oli sähköpyörämiittiä ja pari hyvää ajeluvideoa, mutta mä olin ostanut AliExpressistä semmosen hienon adapterin tähän, että saa ladattua tätä kameraa tai GoProa tässä samaan aikaan kun ajelee. Niin siinä kotelossa ei ollut niinku mikrofoniaukkoja ei ollut, joten ne nyt saisit olla ilman niitä. Joten ei sitten kuulunut paljon paskaakaan ääntä niistä videoista. Joten en tiedä mitä vittua mä niille teen, että no aika paskaa. Jos ei kuulu niinku, siis kuuluu vaan semmoista epämääräistä kolinaa ja huminaa siitä, niin en kyllä tiedä, onko oikein svörtti alkaa editoimaan niistä yhtään mitään. Mä varmaan vaan heitän ne suoraan roskikseen. Pitää katsoa ne vielä läpi, että jos siellä olisi jotain hyvää kontenttia. En kyllä usko, mutta who knows. Vittu kiva ajanut lähellä. Vittu oikeesti se aukistaa saatana. Koko tie vapaa, niin ei vittu pitää ajaa lähellä. Kokeillaan pari suoraan ihan läpällä, kun ei täällä nyt näytä olevan ketään, niin miksipä ei. Mulla on vitusti kamaa repus, mut hei, ei voi mitään. Käydään morjoistaan noita tyyppejä tossa. Moro moro. Mitä äijä? Mitäs tässä? Oot lähtenyt ajelulle? Joo, pyörä on fiksattu nyt, niin pääsee taas ajelemaan. Joo. Mäkin oon saanut kortin. Lähtikö se jossain vaiheessa? Sillä on miitissä joskus viime kesällä. Ai. Mistä se edes lähti? So. Ei saa ajaa yli nopeasti. Niin. Onks mitään uutta miittiä tiedossa? Ei oo vielä. Onko vähän hiljasta täällä suunnalla kyllä? Pitäis joku saada vetämään. Niin. Vetäisit polkupyörän kanssa. Johdat sä. Joo. Ehkä ei. Mä oon vähän viritellyt nyt tätä taas, niin... Paljon sitä tällä kertaa kulkee? Se menee, nyt se on edelleen siinä 110 jotain suurin piirtein. Ei tää silleen kovempaa, mutta tää kiihtyy nyt silleen nopeammin. Et nyt jotain 3 kilowattia enemmän lähtee nyt tehoa. Kyllä se siitä, pikkuhiljaa. Oo. Joo, mulla on nyt... Mä kaaduin, montakaan kertaa mä talvella kaaduin, jotain 4-5. Niin ei enää polkimet mene tosta ympäri. Ne on nyt. Ja mä otin ketjutkin pois, koska ei niitä oikein järkeä olla, kun ne ottaa tuohon runkoon vastaan. Oliko kovaa vauhtia kaadu? En mä edes mennyt kovaa, se oli varmaan ehkä 30. Mä tein semmosia ihan vitun tyhmä justi, että mä jarrutin etujarrun liikaa, niin vittu mä oon siinä. Tyylikäs mahaflätsi siihen. Semmonen niinku ihan totaalinen ylireagointi siitä. Mä katsoin, että auto tulee sieltä jostain 50 metrin päästä. Ihan jarrut vittu pohjaan ja sit heti siihen suoraan maahan. Joo, no pyörä on silleen ihan ja muuta, et ei sillä silleen mitään väliä. Vähän polkupyöräkkiä päästä. Ei oikein onna. Kyllä on mieluummin ajelten sähköllä. Voisin vähän katsoa noita asetuksia. Mä haluaisin just katsoa tuota huippunopeutta vähän lisää. Se just periaatteessa tyssää niinku siihen 100 ja sit se niinku menee kilometrin kerrallaan vaan hitaammin ylöspäin. Tai ihan kätsyy, kun voi vaan tälleen puhelimessa nopea. No joo, on niin. Missä vitus? Tavoittelit siellä huippunopeutta vai kiihtyvyyttä? Kiihtyvyys on aina se bueno. Joo. Mulla on nyt 175 ampeeria on piikkinä tällä hetkellä. Mut sitten mä oikein tiedä, että kontrollerista vielä sais lisää irti. Ja pystyykö siitä säätämään melkein kaiken sit puhelimella? Joo, tässä pystyy kaiken niinku... Onpas käytetty. Että tässä saa noi... Mitä kaikkea tässä nyt on? Täältä saa
tuhottua pyörän periaatteessa napin painalluksella, Niin, jos niin. siltä tuntuu. En oo kattonut näistä mitään tietoa, niin mä nyt vähän menen silleen lonkalta heittelen näitä numeroita aina tänne. Ja kun ei edes oo kukaan tehnyt mitään tutoriaalivideoita tonne YouTubeenkaan, niin ei hirveesti niinku... Niin joo. Mä oon digannut just tehdä noita videoita tonne YouTubeen nyt, niin ne ekat videot oli semmoista hirveet paskaa, niin vähän silleen motivaatio parantaa niinku editointiskillsia ja sellaista. Niin. Katsotaan nouseeko huiput nyt yhtään. Ei tää tuuli ainakaan auta ihan hirveesti. No, yhtään nopeutta lisää, mitä vittua? No varmaan, jotain kun tuulee ihan vitusti. Sä oot kansanut maksimitehoille. Ei tää nyt vielä oo. Et tossa on vielä se... Vielä 2 kilowattia sais irti lisää, mut mä jätin sen nyt vähän silleen turvarajaa, ettei niinku hajo jossain kesken kaiken. Niin. Et varmaan uutta kontrolleria pitäis ton kesän jälkeen sit hommaa, et saa sit lisää heppoi irti. No jaa. No vielä uudestaan. Ota nopea viiva munkaan. Vähän. Ei kun en mä nyt pysty, mulla on mäntä sisään. Ai ai. Poukkalla. Tää on vaan näitä tekosyitä aina ihmiset keksii. Mä muistan viime miitin viimat, kun sä otit silloin rollenkaan, niin me en edes uskaltaa. Ootko muualla kuin Kotkan miitissä käynyt? En mä oon nyt, mä oon vaan käynyt niitä sähköpyörämiiteissä. Mä ajattelin, että siellä pitäisi olla se STK-miitti jossain vaiheessa. Et mä ehkä menen sinne. Pitää katsoa. Se on varmaan yli 2 viikon päästä jotain. Niin ehkä sinne. Menen perseilee. Onks mulla samanlaisia? Ei oo. Tää on vielä on uniikkia laatuun. Niin. Silleen ihan jees. No, Pääsee leijuu porukalle. Jep. Suomen nopein sähköpyörä tällä hetkellä. Niin Oho. se on ihan kova. No on jo. On tuolla noit muutamia, joilla on niinku jotain 13 kilowattisia, mutta ne ei niinku... Täällä pystyy ajaa niinku kauemmin niinku huippunopeutta, niinku, että täällä pystyisi käytännössä ajaa ihan akun tyhjäksi, Niin. kun ei toi moottori ylikuumene. On sä nyt kerran ajaa tuolla mennä tunnin, ootko sitäkään? Ei sitä. Puoli tuntia. Joo. No ehkä 45 Niin. Se mikä filmatkin kiva ajalla. Jep. On kyllä paskoa ton mäntänsä. Vaan hän ei enää koittanut siellä. Ei sen jälkeen. Vetäs ympäri tässä viime kesän kotiin yhdellä kädellä. No niin, tää on varmaan ihan sikan pelottavaa kun tuolla. Jep. Tää tulee just näitä kovia puuskiin, niin ei kyllä. Jep. Ja leikit ikinä ton pyörän kaväälet sun. Mä vaan ajelen. Niinku... Vähän järkevää. Niin, mä oon kaatunut niin monta kertaa muutenkin, että riittää nää. Niin. Ja kun tossa on vähän se, että kun tällä ei oikein silleen, ainakaan tällä hetkellä ei oikein voi edes keuli, kun tossa on toi peukkukaasu, niin Aivan, se, niin. se ei oo ihan paras vaihtoehto. Ja sit kun on vielä toi moottorijarrutus vielä, niin se on niinku, aina kun päästään kaasusta, niin se on niinku tavallaan, se pysäyttää sen heti. Et,
Se on sit niinku vaihtoehtona joko sä keulit yli tai sit sä et keuli ollenkaan. Se on 2 moodia tällä pyörällä. Vähän pitää katsella, että jos kesälomasta saisi tarpeeksi rahaa, niin vois ostaa uuden pyörän. Mitä? Niin. Mä ajattelin, että olisi just semmonen vähän niinku semmonen kotarin tyyppinen. Et siinä olisi just keskiomoottori. Joo. Niin vois vähän rällää tuolla metsäskin enemmän, kun ei täällä oikein silleen. Joo. Tää nyt ei oo. Tää on vaan liian painava tavallaan siihen. Paljon sitä painaa? Tää on 60 kiloa. Tai silleen kun se paino on vähän huonosti, kun on kaikki niinku täällä. Niin. Ja sit se on tossa takarenkaassa se vitsi mitä? 35 kiloa tyyliin tossa takarenkaassa, niin se ei oo ihan buena sinne. Niin. Mä ajattelin, että siitä sais ihan sikahauskan peli, vois viritellä sitä ihan hullu. Niin. Kun niitä keskiömoottoreita on niin paljon helpompi fiksaa tavallaan, kun niissä ei oikein ole hirveästi asioita, mikä voi mennä rikki. Kun sit tässä on ihan perseessä, jos tuolta kärähtää joku vitun käämi, niin sit se ottaa vaan ton koko boksin tuolta ja se on ihan hirveä duuni. Mulla meni merivettä tonne vitu sisään. Oho. Se oli sit vittu paskan siinä niinku, se oli ruostunut ihan umpeen, kun se on niinku, tähän tavallaan kelluu silleen niinku millin joka suunnasta. Se on ruostunut koko ympäri sen. Oho. Niin sit vittu koittaa sitä jyskyttää sieltä vittu irti ja mitä helvetti. Siinä kesti ihan sikakauan, että mä sain sen edes irti. Niin että mä joudun upottaa sen tyyliin VD40, että se niinku imeytyisi sinne. Ja sit kun mä sain sen irti, niin sit hiomapaperilla vaan vittu vuoden vetää siinä niinku kaikki noin magneetit ja kaikki oli ihan umpiruosteessa. Niin. Mutta ei enää. Nyt on kunnon tiivisteet ja siellä on öljyä vähän sisällä, niin se ei pitäisi mennä miksikään. Vähän auttaa sit tossa jäähdyttämisessäkin. Niin. Saaks tähän helposti varaosia? Juu, no silleen ei hirveästi mikään voi mennä rikki. Niin, no joo. Et silleen. No tää keula on ehkä paskin. Tää menee ihan sisään niinku tiiäks talvella. Menee noi kaasut vaihtaa puolta niinku. Niin joo. Et tää on, mitä tää on, 300 € maksaa tää keula, et se ei oo niinku ihan suhteessa tähän muuhun pyörään niin, oikein. No joo. Et. Tossa katsotaan leikkaas, niin se olisi muuten... Kyllä tää on silleen kaikki osia saa, et justiin se, että kun ei oikein mikään voi mennä rikki, et moottori nyt on ainoa, mutta ei sekään maksa hirveästi. 400 € olisi kokonaan uusi moottori. Et. Martti se tykkää leikkiä. Tälle ajetaan sisäänmäntä. Joo. Se on niinku se. Menisikö kilvällä? Menis... Kattaa kilvällä. Ei kettä. Joo. Nössä. Voi. Hyvä tällä ite huudella, kun ei keuli ollenkaan. Kyllä vähän nappaa sitä tuolla. Nätti. Hyvin raapi. No. Se on vähän ennenkin raapusta. Vittu ihan muu siitä on sun kilpes. Poliisit varmaan tykkäis, kun tulis vastaan. Jep. Kilpi on selkeästi näkyvissä. Joo, on. Just tänään kattelin, kun takana oli auto, niin se kattoo mun kilpeä sitä. Mitä vittu? Onko sulla tullut koskaan sanomista, kun sä oot ajanut Hiekkatiellä, ootko koskaan ajanut? Ei mulla oo tullut mitään. Mä en tule just aina heti, vaikka että jos niitä saa hiljaa, tulee heti aina sanomista. Ei mulla oo tullut. Tää on tosiaan, ei tää pidä mitään ääntäkään. Niin, no joo. Jättäis huomaa, että jos tää menee sieltä. Niin.